Moi ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla mä teen kahdenlaista erilaista rullaa tai käärylettä. Nimittäin mulla itsellä klassikoksi muodostunut nämä kesärullat, joita mä sanon kevätrulliksi. Tämmönen niin kuin kylmä ruoka ja sitten myös lämmin käärylle, joka on siis kevätrulla, mutta tällaisella TikTok-hack-tyylillä. Tässä mä valmistan, paistan kaalia ja laitoin sinne vielä omenahilloa. Siitä tuli siis täyte näihin lämpimiin rulliin. Tää kylmärulla, kesärulla, sisältää salaattia, riisinuudelia, paistettu tofu. Tofu oli marinoitu oikein maukkaassa kastikkeessa, minkä mä tuossa valmistin, jota käytän myös dippinä. Tässä kastikkeessa on soijaa, limeä, sokeria, suolaa, valkosipulia murskattuna. Ja öljy. Nämä kesärullat on siis mulle ihan klassikko juttu. Mä oon oppinut nämä Amerikassa tekemään. Ja sit mä oon vuosien varrella niitä aina toisinaan tehnyt. Vähän eri variaatioilla tossa sisälmyksissä tai täytteinä. Tässä on nämä, mitä mä äsken jo sanoinkin. Ja sit vielä tää pahdettu punajuuri, joka on yksi mun niinku tämmönen staple, eli vakkari ruoka-aine, mitä tulee tehtyä. Et ihan vaan lohkottu noin ja uunissa paahdettu mausteilla. Tää lämmin rulla, johon siis tuli nyt tämä kaali on jo jonkun verran jäähtynyt. Niin, tai oikeastaan kannattaa katsoa, että se on kokonaan jäähtynyt. Niin, tämä vielä paistetaan pannulla, että siihen tulee semmoinen rapsakka ja kultainen pinta. Niin, siksi mä laitan siihen kaksi näitä riisipapereita. Ja ne voi olla jopa tolleen vähän ei niin kosteet ne riisipaperit, että ne pysyy silleen jämäkkänä. Tässä näet vähän jo kastikeaineksia. Näin mä laitan ne lämpimät rullat tonne pannulle vielä hetkeksi. Ihan pannu voi olla niinku, no mulla on 6 asti niitä numeroit siinä, niin tää on varmaan siis, tai siis pannu saa olla siinä 5. Et ihan tiristää saa. Ja sitten kannattaa sit vahtia kans niitä rullia, että kattoo, kääntelee niitä siinä. Tarkoitus on vaan saada siihen semmonen vähän rapea ja kultainen pinta. No mitäs tässä nyt sitten tapahtuu? Tässähän luodaan tietysti maailman maukkain kastike. Jälleen kerran asiasta saa kyllä kiistellä. Mutta tosiaan tämmönen maapähkinäkastike, mihin tulee aluksi siirappi ja maapähkinä voi sekoitetaan keskenään. Ja sitten sinne saa jättää siis aika kuohkeeksen ja lisää sitten limeä sinne. Vähän maistellen kannattaa lisäillä näitä aineksia, jos ei ole aiemmin esim. Tehnyt tätä kastiketta. Tai mä aina maistelen myös. Ja sitten voi lisätä appelsiinimehua sinne tuomaan makeutta. Tai vaikka kreippimehua tai ihan senkin voi jättää itse asiassa pois myös, jos ei tykkää niin makeasta.
Ja mikä tuohon kastikkeeseen myös tuli, mitä en vielä tässä maininnut, niin inkivääriä ripaus. Ketun leipää, ketun leipää. Mitä muuta syötäisiin? No. Kevätkääryleitä ja kesärullia tietysti. Eli tässä mä pilkon kuivattu ketun leipää, jonka viime syksyllä tos poimin. Tämän koristelun kanssa voisit ihan vaan käyttää omaa luovaa hulluuttansa ja testailla ja sommitella. Ja nämä on siis mustia seesamisiemeniä. Toiset härpäkkeet, koristeet. Tämä klippi on ihan oikeastaan siksi tässä näinkin vahvasti, koska mä haluan aina painottaa sitä ruoanlaitossa, kuinka se loppusilaus saa sen annoksen nostettua ihan uudelle tasolle. Ja niin kuin näette, niin maistuu. Kiitos seurasta. Heippa!